Morjesta vaan kaikille, tervetuloa katsomaan uutta videota. Tässä videossa lähdetään avaamaan nyt maanantain uppeja, mitä ikinäkään. Siinä tuli kello vaihtui just 8. Tosiaan mä ostin tuossa Squad Battle Revuen jälkeen niin Kunde ja Alissonin jengiin. Molemmat freshei. 63K ja 23K. Ihan hyvät hinnat. 130K tällä hetkellä yläkulmassa. Käydään katsoa, että tuliko tänne jotain evoluutio. Ne on ilmeisesti taas rikki jostain syystä, niin sen takia tänne on tullut vaan nämä Foundation evoluutiot nytte parina päivänä. Ja nyt lähdetään sitten katsomaan, että mitä me saatiin tänne. Totviuppi. Ja jälleen kerran 80 plus combo-uppeja. Ei ne ehkä mun lempparit. Mitkä rekuiramentit? 6 rareja ja loput kommoneja. Siis, voisiko ne nyt tuoda jotain parempaa tänne? Kun nää on ihan paskoja. Mä haluan playerpikkejä EA. Come on. Okei, joo, niitä saa objektiveista sitten niissä rushjutuissa. Nekin on jo grindattu. Ne. Ei paljon niistäkään enää hyödy. Ja... eikö tän tulisi pelaajaa SPC:tä? Ei se herranjestasi, ei. Haloo, missä on pelaaja SPC:t? Eikö sitä noin edes tullut pelaaja SBC:tä? EA lacking of content. Legit. Ei mitään contenttia. Storya varmaan tuli joku hullu pakka. En ainakaan ihmettelisi, kun EA:sta kyse. Tuolla ei ole mitään. Tuolla ei ole mitään. Onks tää jotain mielenkiintoista? Täällä on miljoona näitä promopakkoja. Perus EA haluu vaan rahaa. Tuskin objektiveiskaan on mitään muuta kuin... no tämän pitäisi tulla nyt toi uusi pelimuoto. Mutta siihenkään ei tullut mitään uutta evoluutiota siihen pelimuotoon, toisin kuin viime viikolla tuli. Pure Strength, Defending ja Physical Min 77. Okei. Okay. Eli sama periaatteessa, mikä olisi ollut viime viikollakin. No, kai me tehdään totvipakka tähän jakson alkuun ja sitten lähdetään tekemään toi toinen. Paitsi, että meillä ei kyllä ole Fodderia tehdä tota, joten tehdään 80 plus komboja. Mulla ei ihan liikaa noita rare-pelaajia kyllä ole tällä hetkellä klubissa. Mä en tiedä, pitäisikö mun ostaa niitä niin muutamalla kymmenellä kolikolla. Saatais vähän tehtyä näitä, mutta toki ei sekään hirveästi kyllä tuo meille näitä lisää, et en tiedä sitten. Ei tähän näitä 81 tähän nyt vielä ainakin, mutta ei näitä ihan liikaa. Nyt loppu 81, että heitettiin tuohon jo muutamat 82. Tavataan nää nyt, ehkä katsotaan sitten, jos nää on hyviä, niin mä ostan kultararei silleen, että mulla on 100K jäljellä kolikkoja. Jos nää on huonoja, niin sit mä en nosta. Ja sittenhän vaan se tosi hyvä pakka. Sieltä tulee Ledesma ja Sakala. Ja yksi volkautti näistä, mitä mä nyt tein. Elikkä 6-1 volkautta. Ei pitäisi olla mahdotonta, mutta onko se mahdollista? Tuskinpa. Ei ole mahdotonta, mutta onko mahdollista? Havertz. Toi varmaan kelpaisi tolle Nepille. Mä en tiedä, onko se päkännyt Havertzia vielä first ownerina. Hei, se on volkaus. Eli me ostetaan näköjään sit näitä lisää. Ja onko se, tota, kuulkaas, mikäs tämän nimi nyt on? Grimaldo. Ei ole tupla volkautta sentään, mutta kyllä me Grimaldo otetaan ilomieli klubiin ja tsiekki sieltä vielä alta. Ja kai mä sitten ostan, kuulkaa, 30 tonnille sitten vielä kultararei. Koina saa niitä aika halvalla ostettu. Sieltäkään ei volkautti tunnetti joltain maalivahdilta. Ei se ollut, kun se oli Upamecano, Upamecano. Sitten 80 plus kombuuppi siitä lisää. Sieltä tulee nainen, ei ole volkautti. Se on Erceg ja Timo Timppa Werneri. No niin, loistavaa. Ja viimeinen 80 plus kombo tällä hetkellä, mitä saatiin tehtyä, niin ei ole volkautti. Mutta saatiin se yksi walkout ja vähän muuta settiä. Niin tehdään silleen, että mä käyn ostaa vähän nyt noita rareja klubiin itselle. Joo, 101 kolikkoa jäi sinne, kuulkaa, yläkulmaa. Ja saatiin semmonen joku 50 noita ostettua tosta tohon. Ja sitten klubissa varmaan vielä, niin tehdään 10 näitä combo-uppeja tähän lisäksi vielä ton 6 jälkeen. No niin, ne olisi sitten siitä tehty. Joku 1-12 ehkä tein. Katsotaas, lasketaan tästä vielä, että monta tuli tehtyä. Elikkä 6, 7, 8, 9, 10, 11. Eli sitten tuolta 17 on yhteiskunnan avattu. Joten katsotaan. Jos saataisiin näistä 2 volkauttia näistä 11. Ja heti ensimmäisestä tulee volkaut, se on toppari Portugalissa. Se on Ruben Dias. Okei. Okay. 88 tänä vuonna. Hyvä fodderi ainakin saman tien, joten nämä 80 plus kombot on saman tien parempi, mitä ne oli silloin, kun ne oli joskus pari viikkoa sitten viimeksi. Ja julman sieltä alta sitten vielä kauan päällisiksi. Loistavaa, heti aloitettiin volkautille. Avattu nyt 7 pakkaa ja 2 volkauttia, tää on nyt 8 pakka. Ja sieltä ei luonnollisesti tuu volkautti, mutta Ruben Neves 84 menee siihen totvipakkaan loistavasti. Se vaatii 84 tiimin 85:llä, niin menee siihen kyllä hyvin ja ehkä siihen menee se Grimaldokin. Sieltä tulee englantilaiset keskikenttä, en tunnistanut kuka on, mutta se on Conor Gallagher. Kyllä vain, kyllä vain. Pistäkää alas kommentteja, mitä te olette saaneet näistä, jos olette näitä nyt avannut, kun nämä tuli. Pakko ja se on muuten taas volkautti, se on left mid Espanjasta ja Bundesliigasta ja Leverkusenista ja
Se on Grimaldo. No mut hei, nyt saadaan heittää toi dupli sitten siihen totvipakkaan. Niin. Hyvää käyttöä. 3 Volkauttia tullut tähän mennessä. Joku 11 ehkä avattu näitä tähän mennessä. Joten kyllä mä tuun varmaan näitä lisää vielä tekemään. En tiedä tuunko... No ehkä mä tuun vähän näihin vielä coinseja heittää, jos nää näin hyviä on. Mutta en tiedä tuunko paljon. Nyt mennyt jo 30 tonnia plus. Mä oon joskus aikana ostanut noin kommonikkiin. Joten niihinkin on periaatteessa mennyt sitten kolikkoon. Sieltä tulee Danilo ja Singo. Okei. Okay. Mitäs muuta sitten? On vielä 5 kappaletta jäljellä. Tää tuosta keskeltä hakemaan. No ei tää kyllä Volkautti, kun se on noin lyhyt herrajesta. Tää on joku, mikä tää se on? Skotti aivan. Se oli se joku 5'2" tai paljon toi oli. Kuitenkin lyhyt kuin mikä. Sieltä sitten 4. viimeinen. Eli nyt on avattu sitten 3 jäljellä. Eli 14 avattu. Shafeliksi sieltä. Loistavaa, loistavaa. 3 Volkauttia 14. Eli 1/5 avautu olkautta ei ollut tähän mennessä. Joo. Oltiin kyllä silleen 1/3 tai siinä jossain kohtaa volkautteen, mutta nyt on sitten vähän hidastunut. 16 pakka lähtee siitä ja ei sekään volkautti. Saadaanko vielä 1 volkautti, se olisi aika kiva. Mutta 2 volkauttia tuli näistä viimeisistä ja 1 7 kas, niin kyllä mä oon ihan tyytyväinen jo tähän. Että about-erralla saatiin sama takas, mitä käytettiinkin ja se ei enää ole volkautti kyllä vain. Ja tulee Gallagher ja Konsa jälleen kerran ja nyt lähdetään sitten tekemään vielä se totvipakka tähän videoon ainakin ja muuta mä en oikeastaan tiedä, keksinks mä mitään tähän ja ei näitä komboja enempää, vaikka ne ihan hyviä olikin vaan totvipakka ja toivotaan täältä sitten jotain Barcelona. Sitten menee Swanson ja Grimaldi ja muuten sitten jotain settiä, mitä tuossa äsken päkättiin ja lähdetään katsoa, että saataisiko me sieltä joku Barcelona pelaaja, koska sitä vaihtaa ihan näitä tehdä joka päivä, että joku Barça pelaaja sieltä tulisi sen takia, mulla alkaa olemaan totvei kohti joku 1 000 000 klubissa ja duplikestorakes, mutta idis vadidis, katsotaan mitä sieltä tulee. Näyttäisi olevan joku maalivahti ehkä, kyllä vain, se on serbialainen Saudi-liigassa, onko tämä Rajkovic? Kyllä. Rajkovic Al-Ittihadissa, 121-senttinen maalivahti. Ei, tolle mitään käyttöä ole. Eikä siellä olisi varmaan mitään Barcelona maalivahtia ollut pakoissa, joten ikävät tunnelmat. Ikävät tunnelmat sen suhteen ja aika homma tässä on vielä pelattavaa, että se ruus juttu tuli, pitää se grindata, että saada se miliikki sieltä. Sitten pitäisi Squad Battle pelata, Rivalsi pitäisi pelata, VLK:ssa pitäisi pelata ja kyllä on pelattavaa tässä taas. En ole vähän, tai VL jälkeen siis pelannut yhtä ottelua VL, mä pelasin tota lauantai sunnuntai yönä, niin. En ole hetkeen pelannut, nyt on tosiaan maanantai-illa, kun tätä kuvaa ja tota, me voitaisiin tämä video varmaan lopetella tähän. Pisti ihmeessä videolla tykkäys, jos tykkäsit, tilaa kanava, jos otuus täällä ja me nähdään ensi videon parissa. So, heipä, hei!